semmonen kuin tuo. Joo. Se menee siihen. Joo, ei muuta kuin reissuun vaan. Nyt on korkeudet mitä. Tervetuloa tänne Koen menestyskiertueelle yhdessä Leaper Finlandin, Scanian, Novatronin, Nokian renkaiden, Danske Financein kanssa. Ollaan täällä Vantaalla, mistä aloitetaan 5.9. Kiertue käsittää 17 paikkakuntaa päättyen 1.10. Karjaalle. Kalusto on meillä monipuolinen täällä. Leaperiltä meiltä löytyy pyöräkuormaajista. L518 Stereo Speeder, L556 X-Power, L566 X-Power. Kaivinkonepuolelta tämä pyöräalustainen A914 Compact, tela-alustainen R914 Compact, tela-alustainen R920 Compact, eli nämä kaikki kolme konetta on niin sanottuja lyhytperäisiä kaivinkoneita. Sen lisäksi saatiin vielä Leaperin PR716 pienin puskukone ja lisäksi aivan uuden mallin kurottaja T32-7. Kaikki koneet on joka paikkakunnalla koeajettavissa. Lisäksi löytyy Scanialta sorayhdistelmä kokonaispainoltaan 76 tonnia, kolme koukkuautoa, jotka ovat myös asiakkaiden osalta koeajettavissa. Tarjolla on kävijöille kevyttä ruokailua, niin sanottu kevyt kenttälounas. Kannattaa tulla ilmoittautua etukäteen netissä. Kaikki ilmoittautuneet, rekisteröityneet kävijät osallistuu arvontoihin. Ja luvassa on hyviä palkintoja. Ei muuta kuin tervetuloa. Kiitos.